Tervehdys on mukavalla. Taas jälleen kerran TVO-klubilla. Muistan, kun Kauko Röyhkä sanoi jossain haastattelussa, että hän aloitti TVO-klubilta keikkailun ja kun hän 10 vuotta myöhemmin tänne palasi, huomasi, ei hän kovin pitkällä ole päässyt, mutta toisaalta maapallo oli tullut kiertyksi ympäri. Olkoon tuo motto, TV on täällä nyt ja aina. Oliko? Joo, mä Mitäs vittu? Luen yhden vanhemman runon tähän alkuun. Ja sitten ihan uusia runoja, jotka ilmestyvät huhtikuussa. Englantilainen keittiö nimisessä runoteoksessa, jonka Savukirjaskustannus julkaisee. Siinä on paljon runoja, joita en tänään lue täällä, koska haluan pitää ne vielä piilossa ja niiden aika on sitten kun kirja ilmestyy. Kannet valmiina. Kannet on, teos on taittovaiheessa. Kansitaiteilija tekee hirvettävää 24-tuntista päivää, 8 päiväistä viikkoa, niin kuin Beatles sanoo, 8 days a week, ja tänään on Hard Day's Night. Ei mitään. Timo Hännikäinen huutelee, että hän haluaisi pillua, mutta koska hän ei ole nähnyt sitä koskaan, niin piirretään se hänelle tänä iltana tuonne miesten vessan seinään. Sitten kun Timo menee Helsinkiin ja hän sanoi, että sain tikkuja kieleen, kun nuolin vittua. Kysytään, miten se on mahdollista. Sanotaan, se oli piirretty lautaseinään. Elämän oppipoika. Otan kello 2 penisiliinin. Vaihtaisin päivän kuumeisen tyttären kanssa, kun itsellä on keuhkokuume, kenen tahansa kaivosmiehen kanssa. Lähden lääkäriin ja unohdan laittaa kiireessä tyttärelleni vaipan. Virtsa jäätyy pakkasessa ja nostaa kuumetta entisestään. Illalla esikoisrunoilija soittaa ja pyytää apua apurahahakemuksen täyttämisessä. Nää on niin pirun hankalia mulle, nämä kaikki käytännön asiat. Tapa ittees vastaan ja kohotan lasillisen Jim rohtuneille huulilleni. Hyvä. Niin se pitää, joo. Huittinen. Mannerheim puhalsi savut sikarista Hitlerin kasvoille. Aatu ei sietänyt tupakan polttoa. Tuo tapahtui 1942 junavaunussa Suomessa. Palatessa runokeikalta Jyskyn, Santun ja Villen kanssa ajamme kuuluisan junanpätkän ohi. Oletko jo kirjoittanut monta runoa minusta? Santtu kysyy ja veivaa ikkunaa auki. Metsän takana aurinko valuttaa verta marraskuun hangelle. Minä ymmärrän sinua. You are my secret lover. Tappaja mummo. 80-vuotias mummeli köpöttelee keppien kanssa. Mitä nuori mies siinä laiskottelee? Mä odotan bussia. Kävelisit jo nuori mies, se on terveellistä. Mä olen menossa Helsinkiin. Ei tästä mene Helsinkiin busseja. Mä ajan bussilla ensin rautatieasemalle. Kävelisit nuori mies, mummeli sanoi ja huitaisee kepillä. Perkele sanoin ja potkaisin kepin mummelin kädestä. Nyt lähdet vittuun siitä. Mummeli noukkii kepin maasta ja sanoi, sinne ainakaan mene. Hän tökkäisi minua kepillä mahaan. Perkele sanon ja tempasin kepin mummelin kädestä ja heitän eteenpäin jalkakäytävälle. Tulisipas taas sotaa, mummeli sanoi ja noutaa keppinsä. Saisivat nuoret miehet liikuntaa. Kaverit. En pääse, meillä on just ristiäiset menossa. Kivellä sanoo puhelimeen, kun pyydän häntä baariin katsomaan poronpeliä kankaalta. Hyppään bussiin ja ajan Pikkutorreen. Ottelu on juuri alkamassa. 3 tyyppiä istuu liikkimässä olutta sunnuntaipäivän krapulaansa.
Juon tuoppeja ja kannustan yksin poroa. Poistun aurinkoisille maaliskuun kadulle. Törmään sutiseen. Mennäänkö kaljalle? Sovimme tuopillisesta halvassa homopaarissa. Törmään ryyppy- ja pillerijengiin, jonka kanssa pyörin vuosikymmen takaperin. Mä olen lesbo nykyisin, Evelina sanoo. Jarmo ja Jussi vetävät kovan tahtiin pitkiä. Järjestysmies käy selättämässä Jussin. Bileet jatkuvat, Sutinen poistuu. Uusia naamoja tulee tilalle. Henkilökunta käy huomauttamassa Jarmolle. Älä korota koko ajan sun ääntä! Anteeksi, pääsee Jarmon huulilta. En usko, että kuulen oikein. Erittäin. Sitten nostalgiaosuus, joka juontaa. Mä oon syntynyt 62 Joensuussa. Kipinä jäi. Kasvoin tehtaan taloissa Rauhankadulla. Meitä pelättiin ja meistä kirjoitettiin karjalaisen yleisön osastossa. Pojat ampuilevat ilmakiväärillä pikkulintuja ja ohikulkijoita. Jalkapallopelissä olin Riiva, suuri yksinyrittäjä ja diiva. Ei Kipinä oikeasti ole sellainen, isot pojat sanoivat, mutta joku sinun on oltava. Minä olin Kipinä, luokan priimus ja tyttöjen salainen rakastaja. Kun Rantakylä alettiin rakentaa, perheeni muutti sinne. Lempinimeni unohtui, kaikki oli aloitettava alusta. Metsästä löytyy pultsareiden viinoja ja käytettyjä kortsuja. Vanhimpani olivat vuorotyössä, olin paljon yksin kotona. Haaveilin kirjailijan ammatista ja uima-allaspileistä. Amerikassa soitettiin rockia. Rantakylässä rakennettiin unelmia betonista, lastulevystä ja teräsvillasta. Voi, hyvä.